Referenssikalibrointi on tehtävä silloin, kun maaka otetaan pitkän tauon jälkeen käyttöön, tai jos puntti on esimerkiksi vaihtunut, niin silloin se on hyvä tehdä, tai halutessa tarkastaa mahdollisesti paakan kalibrointi. Referenssikalibrointi tapahtuu punnitus, kalibrointi, mittatarkkuuden tarkastus ja B-välilehdeltä. Ja täällä Timpermatic opastaakin varsin hyvin. Sivulle ylimmäiseksi syötetään kouran paino rotaattorin kanssa. Seuraavaan ruutuun vertailupaino, kilomäärä. Ja nyt avataan koura. Ja resetoidaan nollakohta. Saadaan lähtötilanne oikeaksi. Resetoidaan nollakohta ja tuosta kyllä. Seuraavaksi otetaan puntti kouraan ja annetaan liikkeen pysähtyä. Koura ja puntti toki ilmassa. Sen jälkeen painetaan kalibroi-painiketta. Ja kyllä, halutaan laskea uusi kalibrointikerroin. Mittatarkkuuden tarkastus tehdään kuljettajittain. Sen tarkoitus on saada punnitustulos oikeaksi eri kuormaimen käyttötavoista riippumatta. Mittatarkkuuden tarkastus on tehtävä ohjeen mukaisesti, yleensä joka leimikolle. Mittatarkkuuden tarkastelussa tarkastetaan ensin nollakohta. Nollakohtaan resetoituu vasemman käsipaneelin kuorman tilan kuormainvaaka nollauspainikkeella. Sehän on meillä nolla jo valmiiksi. Sitten valitaan aloita. Otetaan puntti kouraan ja ruvetaan kuormaamaan ja purkamaan molempia 20 kertaa. Tärkeää tässä on, että vaakalukema käy nollassa jokaisen kuormauksen ja purun välissä. Muuten seuraavaa liikettä ei hyväksytä. Voi käydä myös niin, että purkuja on hyväksytty muutamia vähemmän kuin kuormauksia. Sitten vain on jatkettava niin kauan, kunnes molempia on vähintään se 20 ja jatkapainike tulee aktiiviseksi. Ruvetaan nostelemaan. Jos tulee jokin epämääräinen, esimerkiksi pankkoosuma, voidaan hylätä viimeisin. Ja sitten vaan jatketaan purkua ja kuormausta. Noin meillä on saatu 20 purkua ja kuormausta, sitten painetaan jatkaa. Ja nyt nähdään tulos. Kuormauksessa heitto oli 2%, purussa 1. Vasemman alanurkan tallenna painikkeella voidaan tallentaa tulos. Tarkastellaan leimikon asetuksia. Meillä on tilanne, että tultiin Stanford 2010 työmailta risutyömaille ja nämä tehdään vanhalla standardilla. Niin katsotaan, miten muutetaan. Palikosta järjestelmäasetukset, ohjelmisto, versiot. B-välilehdeltä löytyy Stanford-valinta. Ja täällä meillä näkyy, että meillä on Stanford 2010 käytössä. Vaihdetaan vanhalle standardille. Käydään tarkistamassa vielä leimikkoasetusten B-välilehdeltä järjestelmätyypin tiedostomuodot. Eli me halutaan nyt, että me käytämme
APT-tiedostoa. Vaihtoehtona olisi myös OAI. Sitä meillä ei ole tällä hetkellä saatavilla. Alemmat harmaat FOI plus FDI koskee uuden standardin työmaita ja ne ei ole tällä hetkellä valittavissa. Jatketaan tällä APT:llä. Aloitetaan leimikko. Mennään tällä kertaa valikon kautta. Työ, leimikko, leimikot. Sitten lisätään uusi. Ja nyt meillä on tällä kertaa käytössä APT-tiedosto. Niin valitaan asetukset tiedostosta. Ja kolme pistettä. Ja täältä valitaan energia APT. Voidaan käyttää myös edellisen leimikon asetuksia tai luoda kokonaan uudet. Meillä on tämä energia-apti olemassa. Muutetaan nimeä sen verran, että otetaan noi pois. Tästä nähdään, että meillä on yksi puulaji, kaksi tavaralajia. Ja aktivoidaan heti. Leimikon aloituksessa pitää aktivoida myös varastopaikka. Tehdään se saman tien. Eli varastopaikat lisää uusi. Ja nyt kun meillä on vanha standardi käytössä, meidän ei tarvi kirjoittaa tähän muita tietoja, ellei haluta. Tarvittaisi, toki voidaan laittaa kuvauksia varastopaikan sijainnista tai määrittää sijainti koneen sijainnin mukaan. Uudella standardilla näkymä on hiukan erilainen. Sinne tarvitaan nimen lisäksi myös ID-tieto, mutta tällä vanhalla meille riittää nämä. Nyt meillä on työmaa aloitettu ja yksi varastopaikka. Tarkistetaan seuraavaksi vielä, että tavaralajin näppäimet on oikein. Eli vaihdetaan työapterausohjeet ja tavaralajin näppäimet kohtaan. Puulajina meillä oli ainoastaan seka valittavissa. Ja näppäiminä meillä on tällä hetkellä A-näppäimellä ranka, B-näppäimellä risut. Ja ne on nyt ihan niin kuin tällä hetkellä halutaan. Vaihtaa voi tuosta viereisestä pikkunuolesta. Kuorman aloituksessa painetaan ensin oikean käsipaneelin REC-nappia. Sieltä tulee numerovalinnoilla, esimerkiksi tässä kohtaa 7-napilla aloita uusi kuorma. Näitä voidaan käyttää myös hiirellä tai kosketusnäytöllä. DD:n vaassa pitää olla kuormaan nostettuna vähintään yksi kourallinen tavaraa, että myöhemmässä vaiheessa voidaan sitten punnita purun aikana. Ruvetaan nyt keräämään risuja. Kun koura avataan kuormatilan sisällä, Timbermatic rekisteröi kuormaan nostetun taakan sille tavaralajille, mikä on valittuna. Tässä tapauksessa risut. Meillä on risu kyydissä ja tultiin varastopaikalle. Ensimmäisenä tarkastetaan, että kourassa ei ole ylimääräisiä kiloja, eli taarataan koura.
siellä nyt ei ole kuin 5 kiloa, mutta tartaan sen ollaan vasemman käsipaneelin nollausnapista. Sen jälkeen aloitetaan kuorman purku, eli kerrotaan taas REC-napilla Timbermaticille, että meillä työvaihe vaihtuu, ja nyt valitaan kutosnapilla punnitus purun aikana. Sitten vain purkamaan kuormaa. Kuorma kun on purettu, taas REC-navilla kerrotaan, että työvaihe vaihtuu. Ja tässä kun lähdetään hakemaan seuraavaa kuormaa, niin valitaan 7, rekisteröi kuorma ja aloita uusi. Jos sulla on päivän viimeinen tai leimikon viimeinen kuorma, silloin voidaan hyvin valita numero 8, että pelkästään rekisteröidään kuorma. Nyt mennään tuolla 7:lla. Purkasin muutaman kuormallisen kuormasta jo pois ja totesin, että meni vähän vääränä tavaralajina. Muutetaan se, tulee rekisteröinnit oikein. Eli vasen käsipaneeli F2-nappi pohjaan ja oikealta käsipaneelista REC-nappi. Nähdään, että neljä kourallista tuossa on jo purettu ja muutetaan se nyt sitten vastaamaan sitä tavaralajia, mitä oikeasti purettiin. Eli se on toi viimeinen valittuna. Oikean käden aakkosnapeilla, jotka aiemmin laitettiin puutavaralajinapeiksi, niin niitä painamalla muutetaan se vastaamaan sitä tavaralajia, mikä sen pitäisikin olla. Sitten valitaan vaikka hiirellä nämä muut kouralliset. Ja A-napin takaa meillä löytyy ranka, niin se on oikein. Ja OK:lla kuitataan asia. Niin, nyt meillä tuolla vasemmassa alanurkassa niin korjaantui oikeaksi tämä purettujen kourallisten tavaralaji. Leimikko on nyt valmis. Lopetetaan leimikko ja tallennetaan tuotantotiedot. Mennään tällä kertaa lopettamaan leimikko täältä leimikon nimestä. Lopeta leimikko. Ja kun meillä on vanha standardi käytössä, niin me tallennetaan PRL-tiedosto. Ja otetaan tähän myös DRF mukaan. Halutessa voi lähettää myös tiedot sähköpostilla, mutta meillä ei ole semmoista tarvetta nyt tässä kohtaa, niin näillä mennään. Leimikko on lopetettu ja tiedostot tallennettu. Katsotaan vielä mihin ne tiedostot tallentui. Ja otetaan Windows-lipulla alapalkki näkyviin. Sitten resurssia hallinta. Ja tiedot tallentuu C-asemalle Timbermatic Files -kansioon. Ja siellä tiedostopäätteen mukaiseen kansioon, eli tällä kertaa ne löytyy PRL-kansiosta. Ja täällähän se on lentola PRL ylimpänä.
Sitten jos meillä on käytössä uusi standardi, niin sen tiedostot tallentuu Stanford 2010 kansioon ja siellä tiedostopäätteen mukaiseen kansioon. Seuraavaksi otetaan tuloste tältä ajatulta leimikolta, eli työnäytöstä yläreunasta tulostimen kuva. Ja mennään nyt täällä ihan valitsemalla, eli vasemmasta reunasta tuotanto, sitten seuraava. Ja tähän halutaan tällä kertaa kaikki. Myös varastopaikkaraportti, nähdään mitä sieltä tulee. Seuraava ja leimikovalinta. Seuraava. Tallennus PDF:ään tai haluamme sen PDF:ään pystytuloste. Ja nyt tälle kertaa halutaan se omille sivuille, niin katsotaan miltä se näyttää. Ja otetaan esikatselu. Siinä on otsikkosivu. Tuotantoraportti. Paljonko on kokonaistuotanto kuutioineen kiloina. Ajomatkaa, polttoainekulutusta, niin edelleen. Sitten kilomääriä, paljonko on punnittu rankaa ja risuja. Ja viimeisellä sivulla on varastopaikkaraportti. Meillä on nyt kahta tavaralajia tässä leimikossa ajettu, niin täältä löytyy. Sen PDF-tulosteen voi ottaa tästä esikatselusta vasen ylänurkka tulostimen kuvasta. Tai sitten jos suljemme tämän esikatselun ja valitaan matikista oikea alanurkka tulosta, niin sieltä saadaan sitten kirjoittaa nimi. Ja sen jälkeen tallenna. Ja myös nämä tallentuu oletuksena oletuspaikkoihin. Eli tällä kertaa Timbermatic Files Print Production kansio. Mittatarkkuuden tarkastuksen kalibrointiraportti tallentuu tapahtumalogiin, diagnostiikkalogi tapahtumat. Sitten otetaan noin muut tuosta pois. Täällä meillä on dynaaminen kalibrointi ja i-painikkeesta saadaan toi äskeinen tulos. Halutessa voidaan tallentaa myös tapahtuma- ja hälytyslogi. Siitä tallentuu XML-tiedosto, jonka saa sitten oikeilla toimistotyökaluilla auki. Tapahtumalogin tallennus tapahtuu tulostimen vasemmalta puolelta tiedostojen käsittely. Valitaan hälytykset ja tapahtumat. Seuraava ja vielä seuraava. Ja siellä on jo aiemmin tehty tämmöinen, niin korvataan. Saadaan uudet tiedot sinne. Sitten seuraava. Tallennus onnistui ja se tallentuu se Timbermatic Files Alarms Events -kansio. Voi sieltä sitten ottaa tikulle tai lähettää sähköpostiliitteenä tai muulla haluamallansa tavalla toimisto-ohjelma. Kalibrointituloste saadaan tulostimen kuvasta. Otetaan nyt vaihe kerrallaan vasemmalta kalibrointi. Mennään seuraava. Header valitsee työmaa-otsikot. Sitten staattinen kalibrointi. Jos halutaan, niin voidaan ottaa kaikki tai viimeisimmät kolme. Otetaan toi kolme. Ja dynaamisista voidaan ottaa kaikki 10 viimeisintä tai nyt otetaan tämä viimeisin leimikko ja seuraava. Ja taas voidaan tulostustapa valita tiivistettynä tai omalle sivulle. Nyt otetaan omalle sivulle, saadaan se selkeästi näkyviin. Ja esikatselusta nähdään, että mikä meidän raportti on. Eli täällä nyt on alimmaisimpana toi viimeisin kuormauksessa virhettä 2%, purussa 1%, kilomäärät ja kertoimet sen mukaisesti. Staattisen kalibroinnin kohdalla tuossa näkyy kolme edellistä. Tallennetaan tästä PDF, mutta suljetaan toi ja otetaan tulosta Timbermaticista ja laitetaan sinne jokin nimi. Ja sehän tallentuu taas C-asema Timbermatic Files Prints ja Calibration kansioon. Kalibrointitulosteet tallentuu vanhalla standardilla myös PRL-tiedostoon. Tai jos käytössä on uuden standardin
tiedostomuoto, niin siellä se tallentuu FGC-tiedostomuodoksi, joka on lähetettävissä edelleen metsäjärjestelmiin. VRL-tiedosto on ajokoneessa tuotantotiedosto, joka sisältää punnitut tavaralajit kilomäärineen ja myös nämä kalibrointitiedot.